metriä. Ja siinä jäi seuraavaan taimikkoon pikkusen tämmösiä taimikoita, nämä puskat, missä kuvata, ettei täällä oikein kunnon kuvaa saa aikaiseksi, mutta koitetaan lisää. Pari ison metrin päässä haukku, tuossa tuli sitä etellisestä haukkupaikasta karkku vähän niinku sen takia, ettei tullut seurattua, että minkämaisen etäisyyden päässä minä oon. 100 metriä rompsuttelin menemään, tästä on 200 metriä nyt ja niskaan tuulee siihen malliin, että pitää pikkusen koukata varmaan. Ja tuossa on semmoset taimikot taas, ettei siinä varmaan minkäänlaista kuvaa saa aikaiseksi, mutta katsotaan nyt, että miltä se alkaa näyttämään. Metriä matkaa ja tiputin puhelimen taskuun, jossa oli klikkeri, niin kilahti metallinen kilaus. Taas mennään. Seuraillaan kuinka kauan. Suunta on hyvä, mennään autoa kohti, niin ei tarvi teppasta niin paljon. Tosiaan koiraahan tässä kuntoilutetaan pääasiassa, ettei näillä pitkillä haukuilla ei ole merkitystä. Karvapakaa saa kyllä haukkua. Mikä taimikko taas saa.
ihan tien pohjalle tuli vähän reilumpi karkku tuosta äskeisestä 800 metriä rapiat. Ja saa nää vielä pikkusen käveleepi, että meneekö minkä verran. Mutta seuraavalta karkolta voisi kokeilla karjasta yhteenveottoa ja katsoa, että onko koira kuinka väsyksessä. Niin jos on väsyksessä, niin otetaan pois ja jatketaan toisena päivänä. No niin, nämä jatkuu valumista koko ajan pikkuhiljaa kävelevät eteenpäin. Tuolla tuli tie vastaan ja nyt ne on ihan tien päällä haukkuu. Tämä on pikkusen ylikin jo. Saa nähdä mihin asti nuo kävelee. Mie kävelee itse autolle tätä tien pohjaa pitkin. Mistä mie lähinkin. Tästä me lähdettiin Karman kanssa. Ei tästä ole kuin 200 metriä autolle. Jees. No niin, tulipahan tehtyä jotakin semmoista, mitä yleensä kannatettiin. Ajeli autolla tää 3,5 metrin päähän haukusta, kun koira haukkuu tuossa tienlaajassa 100 metriä tieltä, mutta tästä risteyksestä on pikkusen reilumasti. Pitää lähteä katsomaan, jos se saisi vihellettyä pois. Minä oottelin sen, että se sai pikkusen haukkua aika paka, mutta jos sillä olisi sen verran huono kunto, että se suostuisi tulemaan poieskin. Että saa nähdä. Hirvet siirtyi pikkusen syvemmälle pusikkoon, kun hajoin. Kohta menevät varmaan taas tiestä yli. Jos sais koiran pois, niin helpottuisi. Karma! Tule pois! Karma! Tule vai! Tule! Karma! Vitut.
Karma! Älä lähe! Karma! Ei! Täällä! Karma! Tule tänne! Perkele! Auto! Karma! Karma! Täällä! Älä lähe enää! Vittu kun sitä jos saatana pesäpalloilija virkaa sen verran, että syöksys kiinni. Kuvasin niitä hirviä, niin onko se mihin se koira? No ei se. Karma! Täällä! Karma! Karma! Täällä! Eihän siinä taas kävi, ettei se tollo tajunnut luovuttaa silloin kun pyydetään. Tuossa se 3 hirviähän siinä oli. 2 aikuista ja vasa. Sonni ja lehmä ja vasa. Menivät parin kertaan tie yli, että jotakin saattoi tarttua videollekin. Koirakin kävi 10 metrin päässä, mutta ei saatana ole sen vertaan pesäpalloilijan virkettä syöksys taas kiinni. Nyt minä kävelen takaisin autolle. Ja otetaan autolla vähän lähemmäs. Se painaa tuolla 700 metrin päässä. Ja se sieltä perästä huutamalla se ei tuu kyllä takaisin. Että pitää olla sipissä. Eikä näyttänyt sipissä olevan, kun tuommoista vauhtia painattaa tuolla hirveän perässä. Josko tätä saunaa jossakin välissä ehtis. Tulehan tänne! Uraatin vähän lähemmäs tähän, kun tuossa on tommonen isompi oja tuossa noin. Koira jäi sen varteen tuohon ihmettelemään. Mielellään tästä pois, jos se tajuaisi tulla. Karma! Täällä! Tule! Hyvä poika! Hieno! Näytti lähtemään tulee. No tuo vaimo tuolta pois. Karma! Täällä! Hyvä poika! Hieno! Taitava poika! Hyvä! Juuri näin! Karma! Täällä näin! Tule! Hyvä! Hieno! Täällä iske! Tule! Taitava! Hieno poika! Hyvä! Tule! Karma! Täällä! Tule tänne! Tule! Hyvä! Oi ku hienosti tulee! Hyvä poika! Vielä jaksaa! Ei oo pitkästi enää! Tulehan tänne! Täällä! Hyvä! Hieno! Hyvä poika! Hieno! Täällä! Tule! Hyvä! Sillä lailla! Täällä näin! Tulehan tänne! Hyvä! Karma! Täällä! Tule! Hyvä! Missä sinä oot? Tulehan tänne! Täällä! Tule tänne! Menivät siitä ojasta yli, ei sinne pääse. Tulehan tänne! Hyvä! Lähetään kotiin nukkumaan. Joo. Lähetään pois, niin kun tulee pimiä ja ehditään saunaan. Hyvä! Tulehan tänne! Täällä! Tule! Hieno poika, taitava, hyvä. Mikä sulla siellä oli? Oli joo, hienosti meni, hyvä. Tule pois. Hyvä, tulehan tänne. Täällä. Hyvä. Karma, täällä. Tule tänne. Tule vai, täällä. Täällä, tule. Hyvä poika, täällä, Karma. Täällä, tulehan tänne. Hyvä poika, jes, hieno. Hyvä täällä, mikä siellä oli? Tule tänne. Tule, oi ku taitava, hyvä poika. Jes, mahtavaa, hyvä, jes, hieno. Älä lähde, Karma, auto. Täällä. Tänne näin. Karma. Täällä. Auto. Joo, hyvä. Auto. Mene auto. Hyvä poika, hieno. Taitava sillä lailla. Hyvä. Oi ku taitavasti meni. Hyvä. Olehan siellä. Näikö. Ois koira auton kyytissä? Lähden majelemaan kotiin.